Joo, täällä ei ole vielä ketään. Otetaan siitä vähän Pepsi Maxia. Kävin Tokmannilta hakemassa vähän juotavaa. Kello on varmaan vasta 8:30. Hyvissä ajoin jo täällä kurssilla. Joo. Ei ole ketään muita tullut vielä. Kello ei ole varmaan kuin 8:30. Mikäs tässä nyt on näin hieno ilmani? Mennään tänne istuskelemaan. Vetämme aamusavut. Siinkin olisi yksi hylsy. Hopojonnekkää täällä sotkemassa. Ai ai. Siitä lämmintä. Virvoitus juomaa naamariin. Mut joo, ei tässä muuta. Näihin aamuisiin kuviin. Joo, saatana. Päivän pyöräilyt suoritettu. Vittu, kun montto siinä on tiet, niin katkes vilmi kesken. Mut joo, siinä oli tämän päivän pyöräilyt. Kiitoksia tunturille.